Hei kaikille. Mun nimi on Mika Bergbom ja tän toini iltaisena keskusteluaiheena on ilmastonmuutos, ilmastopaniikki, hashtag nyt on pakko. Ja sori, akkuvirtaa jäljellä puhelimessa, niin vähän oli pakko sählätä tuohon ruutuun koko ajan näin. Sulje ilmoitus. Niin, eli siis ilmastonmuutos oli tän illan keskusteluaiheena. Ja mä haluan nyt ottaa esille sen, että nuoret, teitä kusetetaan pahasti. Teitä kusetetaan todella pahasti. Älkää uskoko kaikkea, mitä tässä keskustelussa käydään. Koska mä haluan nyt tuoda esille sen faktan, että nyt on vaalit. Eikä ole täysin sattumaa, että tietyt puolueet korostaa nyt vaalien edessä ja on muka olevinansa jotenkin teidän puolella. Se ei ole täysin sattumaa. Kannattaa tiedostaa se. Koska ilmastonmuutos on, sitä on tutkittu kauan. Se on tietyn tasoinen tosiasia. Siihen on sitouduttu lähes kaikista puolueista niin kuin näihin toimiin tai tähän rajoittamiseen, lämpötilan rajoittamiseen, niin monessa puolueessa, mutta nyt on muutamien puolueiden osalta nostettu esiin, että koko poliittinen järjestelmä on pettänyt teidät ja mitään ei ole tekemässä. Ja se on vale. Suomi on tehnyt todella paljon. Suomessa on todella niin kuin vähäpäästöinen energiantuotanto. Meillä on moniin keskeisiin Euroopan maihin nähden, niin todella vähän fossiilista energiantuotantoa. Ja sekin syy, miksi Suomessa oikeasti loppupeleissä on todella, niin kuin on jonkun verran fossiilista ja syntyy päästöjä, on se, että meillä on todella pitkät matkat, meillä on todella vanha autokanta, meillä on niin kuin, meillä on kovat pakkaset talvella, joka vaatii lämmitystä. Ja siitä syystä, että nämä ilmastopuolueet ovat vastustaneet ydinvoimaa ja sen lisäluvittamista, että sitä voitaisiin rakentaa, niin he ovat osasyyllisenä siihen, että Suomi on fossiiliriippuvainen energiatuotannollisista ratkaisuista. Kannattaa tiedostaa tämä asia. Ja siksi mä toivonkin nyt nuoret, että te ette ahdistu tästä ilmastonmuutoskeskustelusta liikaa ja se enempää kuin on tarve. Jos te ahdistutte, niin koetettakaa purkaa se fokuse siihen, että yritätte löytää niin kuin jonkunnäköistä konsensusta kaikkien muiden nuorten kanssa ja aikuisten kanssa käymällä järkevää keskustelua. Mitkä on ne teidän ratkaisut? Älkää heitelkö, älkää pelätkö, älkää lähtekö siihen juttuun mukaan. Poliittiset toimijat osaa käyttää tässäkin keskustelussa valitettavasti nuoria hyväksi, eikä se ole ensimmäinen kerta. Mä haluan korostaa sen, että meillä on kuitenkin odotettavissa suhteellisen positiivinen tulevaisuus monellakin saralla. Toki yhteiskunta kohtaa aina haasteita. Monella tapaa meidän yhteiskunta kohtaa tällä hetkellä monia haasteita, mihin pitää puuttua. Mutta älkää menettäkö teidän tulevaisuuden uskoa, sillä ilman tulevaisuuden uskoa meillä ei ole yhtään mitään. Ja se on itse asiassa tälläkin hetkellä hämmentävä fakta, että meillä on Suomessa todella merkittävä määrä ahdistuneita, masentuneita nuoria. Ja sitten jos tämmöisellä ilmasto nyt on hashtag nyt on pakko, hashtag nyt on pakko ahdistua kampanjalla, lietsotaan sitä oikein lisää, niin se ei todellakaan auta sitä asiaa. Ja toiseksi nämä puolueet, niin heidän esittämät toimet eivät ratkaise ilmastonmuutosta. Koettakaa ymmärtää se. Suomi ei pysty ratkaisemaan ilmastonmuutosta yksin. Mitä Suomi voi tehdä? Suomi voi olla aktiivinen toimija globaalissa mittakaavassa, viemällä teknologiaa, mahdollistamalla meidän yrityksille semmoisen elinkeinoelämän rungon ja pohjan ja verotuksellisen tason, jossa he pystyvät luomaan lisäarvoa tuottavia palveluita, teknologioita, joita voidaan sitten viedä sinne maailmalle. Ilman näitä edellytyksiä Suomella ei ole mitään mahdollisuutta auttaa ilmastonmuutoksen torjunnassa. Se on vaan fakta. Me eletään markkinataloudessa. Markkinataloudessa se perustuu aina siihen vaihdantaan ja palveluiden tuottamiseen. Niin jos meillä ei ole antaa siihen ratkaisuja, miten näitä palveluita tuotetaan, miten energiaa tuotetaan, miten rakennetaan, niin on ihan turha olettaa, että me pystytään torjumaan ilmastonmuutosta. Meillä on paljon kehittyviä maita maapallossa, jotka ei todellakaan ota osaa ilmastonmuutoksen torjuntaa. On paljon maita, jotka on täysin fossiiliriippuvaisia. Ei siellä keskustella näistä asioista. Mutta sen sijaan sitä keskustellaan hyvinvoivassa Suomessa, jonka osuus globaaleista päästöistä on 0,14-0,15%. Varmasti tästäkin on montaa mittausta. Mutta täytyy kuitenkin ottaa huomioon, että vaikka meidän osuus on toi, niin meillä on silti hiilinieluja. Meillä on metsistä hiilinielut on merkittävässä määrin. Niin ne myös toimii sitoista hiiltä, mitä me itse toimii aiheutetaan näitä päästöjä. Ja tässäkin keskustelussa nyt korostetaan, että metsiä ei saisi enää hakata. Älkääkä menkö siinä lankaa välittömästi. Kun te sanotte, että metsiä ei saa hakata, niin kannattaa muistaa se, että
kun metsiä hoidetaan, niin sanotusti myös hakkaamalla, niitä aina kasvatetaan lisää, niitä pitää kasvattaa. Ja meillä on Suomessa vastuullisia yrityksiä, Stora Enso, Metsä Board, UPM, jotka ihan oikeasti osaa sen metsän hoidon ja huoltamisen, eikä näillä poliittisilla toimijoilla, poliittisilla henkilöillä, joilla ei ole mitään ymmärrystä metsän hoitamisesta, heillä ei ole mitään tieteellistä evidenssiä ja kompetenssia arvioida tätä asiaa, niin ei heillä ole ymmärrystä tähän. Kannattaa muistaa se. Älkää uskoa kaikkea, mitä teille sanotaan. Mä toivon, että pystytte edelleen näkemään semmoisen valoisen positiivisen tulevaisuuden. Te uskallatte kouluttautua, te uskallatte tehdä asioita, mitkä on teidän mielestä hyviä. Älkää pelätkö, älkää langetko tähän jatkuvaan poliittiseen valtapeliin, mitä nyt käydään. Se on ihan oikeasti olemassa oleva tosiasia, että tätä käytetään hyväkseen ja nuoret on siinä osasyyllisiä. Eivät ole osasyyllisiä, vaan ovat osakärsijöinä tässä poliittisessa toinen keskustelussa ja debatissa. Ja miten mä haluan avata tätä? Nuoria ei pääsääntöisesti kuunnella juuri hirveän monessa. Aina sanotaan, että nuorilla ei mitään oikeutta äänestää. Alle 80-vuotiaat ei tiedä mistään mitään. Mutta nyt ilmastonmuutoskeskustelussa teidät on nostettu asiantuntijoiksi tässä ilmastonmuutoksessa. Ja mä en kiistä sitä, etteikö ole paljon fiksuja nuoria. Mutta älkää olko hölmöjä siinä, että nämä samat toimijat, jotka kyseenalaistaa useasti nuorten kykyä ja eivät ota heitä mukaan tähän poliittisen päätöksentekoon, niin että he olisivat ihan oikeasti aidosti kiinnostuneita nyt teidän näkemyksistä. Tässä on kyse poliittisesta valtapelistä ja äänten kalastelemisesta. Se kannattaa tiedostaa. Ketkä ilmastonmuutosta sitten torjuu? Se torjuu yritykset. Miten yritykset torjuu ilmastonmuutoksesta? Luomalla semmoista teknologiaa, mikä mahdollistaa vähäpäästöisempiä ratkaisuja. Miten yritykset onnistuu tässä? Valtion tehtävänä on luoda edellytykset näille yrityksille verotuksella toimia globaalissa kansainvälisessä kilpailussa. Eli Suomen valtion pitää rakentaa semmoinen veromalli, mikä kannustaa suomalaisia yrityksiä satsaamaan ja investoimaan Suomessa, jotta nuoret voi kouluttautua, että he voi työllistyä täällä kotimaassa. Tämä on se oleellinen keino. Meidän pitää pitää huolta siitä, että meillä on talouskasvua, koska meidän järjestelmä, tämä koko meidän yhteiskuntajärjestelmä perustuu valitettavasti globaalissa mittakaavassa talouskasvuun. Jos meillä ei ole talouskasvua, niin te voitte olla täysin varmoja siitä, että siinä kohtaa ilmastonmuutos on valitettavasti toissijainen kysymys. Koska nyt tässä ilmastopaniikkikeskustelussa on nostettu esille teemoja, että talouskasvulla ei ole mitään väliä. Ja moni nuori varmaan miettiikin, että siis anteeksi, miten niin, mitä väliä on talouskasvulla? I don't fucking care. Mutta tosiasia on se, että kun se tämä järjestelmä on luotu siihen, että me voidaan ottaa velkaa, me voidaan investoida. Ja se pohjautuu siihen uskomukseen, että meillä on talouskasvua. Ja jos meillä ei ole sitä talouskasvua, niin meidän yhteiskunnan rahoituksellinen pohja, eli se, millä rahoitetaan koulut, sairaalat, opiskelut, armeijat, aivan kaikki julkinen hallinto, viranomaiset, niin sitten kun meillä ei ole siihen rahaa, niin totta kai siinä kohtaa julkishallinto lähtee priorisoimaan. Ja voitte olla täysin varmoja siitä, että ensimmäinen priorisoinnin kohde on kaikki toissijainen siinä kohtaa. Siinä kohtaa ne laitetaan resurssit nimenomaan siihen, että ihmiset selviää. Eli älkää kuvitelko, että talouskasvun tyrehdyttäminen on osa ratkaisua. Uskokaa, että teknologian edesauttaminen ja siis kaiken panostuksen lyöminen siihen, että yritykset on elinvoimaisia ja te kouluttaudutte korkealle, on se ratkaisu. Se on ratkaisu. Ei paniikki, ei pelkotilat. Älkää pelätkö. Kyllä tämä maailma muuttuu. Se muuttuu aina. Joskus se muuttuu huonompaan suuntaan, joskus parempaan suuntaan. Mutta se on elämä. Ei kannata ottaa liikaa stressiä siitä, jos sä oot oikeasti nuori. Elä sun elämää, niin mäkin yritän tehdä. Kiitos paljon. Saa laittaa kommenttia. Tämä oli vaan mun mielipide. Ja mikä tämä mun kokonaispointti tässä oli? Mua ärsyttää se, että nuoret otetaan poliittiseksi lyömäaseeksi tässä keskustelussa, kun tosiasiassa tästä on kyllä laaja ymmärrys puolueiden välillä, että miten tämä kokonaisuus hoidetaan ja millä tavalla tavallaan Suomi pystyy siihen todellisuudessa vaikuttaa, niin älkää ahdistuko liikaa tästä Suomen osalta. Älkääkä haukkuko kaikkia puolueita. Jokaisella puolueella tässä asiassa hyviä pointteja. Nyt pitää löytää niitä yhteistyöratkaisuja. Älä lyö toisen mielipidettä alas, vaan perustele sun mielipide ja koita ymmärtää sitä toista. Kiitos paljon. Näkemisiin. Seuraavaa video. Kommentoi alas, jos tykkäsit. Kiitos paljon ja tilaa tämä kanava. Ja mitä tärkeintä, muista äänestää.